No niin, ei muuta kuin hyvää huomenta kaikille sinne Suomen kamaralle, tai missä nyt sitten itse kukin lieneekään. Ja tervetuloa tähän meidän toiseen webinaariin, tätä Entra, Microsoftin Entraa, tai hakemistopalveluja koskevaa webinaarisarjaa. Tänään tosiaan tämän toisen webinaarin aiheena on tämmöinen kuin workload identities. Mä kohta kerron, että mitä tämä noin tarkemmin tarkoittaa. Mutta ennen kuin aloitetaan, niin ihan pari käytännön asiaa, josta ehkä pikemminkin pitäisi sanoa, kun teille tulee kysymyksiä tässä tämän tilaisuuden aikana, niin kirjoitelkaa niitä sinne chattiin. Meitä on sen verran paljon paikalla, että on oikein helpompaa ottaa niitä vaan chatin kautta, mutta mä poimin niitä sieltä aika ajoin, kun kysymyksiä ilmenee. Ja jos jää jotain mieleen tai kysyttävää webinaarin jälkeen, niin tuossa on mun yhteystiedot, eli sähköpostilla me ehkä melkein kaikkein parhaiten tavoittaa. Ja sitten ihan semmoinen käytännön asia, tämä esitys, jota mä tässä käytän, kaikki ne raapustuksineen ja muineen, niin tulee saataville samoin kuin tämän webinaarin tallenne tuossa pari päivää sen jälkeen, kun me ollaan tämä pidetty. Ihan muutama sana musta itsestäni. Mä oon tosiaan Bergiuksen Kimmo. Toimin Sulavan CTO:na, eli vastaan kaikesta siitä, mitä me tehdään noin teknologian mielessä. 35 vuotta IT-taustaa. Lähes yhtä kauan tietoturvataustaa. Nyt 10 vuotta täällä Sulavalla, sitä ennen 13 vuotta vähän reilu Microsoftilla, eli käytännössä aika vahva tausta Microsoftin pilvipalveluista, ja tietysti ennen siitä Microsoftin on-prem-palveluista. No, tuossa on tosiaan noita mun yhteystietoja, jos ja kun teille tulee tämän webinaarin jälkeen jotain kysyttävää. Ihan muutama sananen Sulavasta, ehkä tärkein asia nyt suurimmalle osalle teistä varmaan Sulava tavalla tai toisella on aika tuttu. Me ollaan siis pilveen ja Microsoftin pilvipalveluihin erikoistuttu konsultointikoulutustalo. Ja nykyään ollaan osa tämmöistä Broad Horizon-nimistä yritysryhmää, missä on tällä hetkellä 12 eri yritystä. Lähinnä oikeastaan Pohjois-Euroopassa, Hollanti, Belgia, Saksa, Tanska on meidän päämaat. Sulavalla sinällään on toimistoja sekä Suomessa että täällä Dubaissa. Mä on siis Dubaissa, josta tätä webinaaria pidän, modernin teknologian ihmeitä. Mutta ei Sulavasta sen enempää. Mennään tuohon päivän aiheeseen. Tarkoitus on tänään tosiaan puhua tämmöistä aiheesta kuin workload identity. Mä tuossa hetken päästä kerron, että mikä tämmöinen workload identity on ja minkä takia se ylipäätään on tärkeä asia. Puhutaan paljon normaaleista käyttäjäidentiteeteistä ja niiden hallinnasta, siihen hallintaan liittyvistä työkaluista, joita täältä Microsoftinkin pilvihakemistosta löytyy. Mut nyt tosiaan on tarkoitus puhua workload identiteistä, jotka on vähän toisenlaisia identiteettejä. Edelleen ollaan aika pitkälle siellä Azure AD sisällä, mutta vähän toisen tyyppisessä kokonaisuudessa. Eli tosiaan katsotaan, että mitä nämä workload identities on, miten ne ylipäätään päätyy sinne teidän ympäristöön, mitä käyttöä niillä on, mitä käyttötarkoituksia niillä on, miten niitä kontrolloidaan, eli miten me kontrolloidaan sitä, että miten ne sinne päätyy, ja ennen kaikkea, miten me kontrolloidaan sitä, että miten niitä käytetään. Katsotaan vähän myöskin sitä, että minkä tyyppisiä riskejä tämmöisestä workload identitystä sille teidän organisaatiolle muodostuu tai minkälaisia riskejä sinne kohdistuu ja miten me pystytään niitä riskejä mitigoimaan näiden erilaisten kontrollien avulla. Ehkä se suurin syy, näitä workload identityjä, sovellustunnuksia niin edelleen, niitä on käytetty Azure AD:ssa maailman sivu. Aina siitä lähtien, kun Azure AD on ollut olemassa, voi sanoa.
Mutta se syy, mikä takia tämä on nyt ehkä enemmän noussut tapetille tässä viimeisten muutaman kuukauden aikana, johtuu siitä, että Microsoft on tuonut tuonne Azure AD:hen uuden tämmöisen lisenssin, joka kohdistuu näihin workload identiteihin ja lisenssin, jonka avulla niille saa ehkä vähän monipuolisempaa kontrollia tarjottua siihen, että miten näitä identiteettejä käytetään. Katsotaan vähän sitä, että mitä tämä lisensointi tarkoittaa ja miten näitä juttuja ylipäätään pystyy testailemaan. Ja sitten katsotaan vähän sitä, että mitäs sitten sen jälkeen. Eli tässä tämän päivän aiheet seuraavan noin vähän vajaan tunnin ajaksi. Ja tosiaan, niin kuin tuossa sanoin, niin kun teille tulee kysyttävää mieleen, niin kirjoitelkaa niitä kysymyksiä sinne chattiin. Se on auki tuossa mun toisella näytöllä. Ja niitä kysymyksiä sieltä aina aika ajoin poimin, kun niitä tulee. Hyvä. No ihan taustaksi, niin kuin tässä aluksi sanoin, niin tämä on tosiaan toinen tällaista 4 webinaarin sarjasta, jota me pidetään nyt. Ensimmäinen oli pari viikkoa sitten, nyt on tosiaan toinen. Ja sitten ne 2 viimeistä on tuossa hiihtolomien jälkeen maaliskuun puolivälin tietämillä, eli noin puolentoista kuukauden päästä. Me aloitettiin pari viikkoa sitten tällä Identity Governance-aiheella, joka oli siis ensimmäinen webinaari, ja sitten tämä Entra-webinaari tai Workload Identity-webinaari on toinen näistä. Kolmas tuo maaliskuun puolivälissä koskee tuota Permissions Management-komponenttia, ja neljäs webinaarisarja päätetään toistaiseksi tähän Entraan, Microsoftin Entra-kokonaisuuteen kuuluvaan Verified ID-käsitteeseen. Eli nämä on kaikki aiheita, jotka tavalla tai toisella liittyy Microsoftin hakemistopalveluihin, siellä identiteettiin tai identiteetteihin, erilaisiin identiteetteihin liittyviin palveluihin. Entra on siis kokonaisuus, joka tai portfolio, joka kattaa tämän identiteetti- ja hakemistopalvelukokonaisuuden. Siihen kuuluu Azure AD, Permissions Management, tämä Verified ID-kokonaisuus. Ja sitten tietysti Azure AD aika kiinteästi liittyy nämä 2 vähän uudempaa aihetta. Ja tämä portfoliohan on koko ajan laajenemassa. Tänne tulee uutta toiminnallisuutta. Ja sen takia tuossa sanoin, että tämä on tosiaan tässä vaiheessa 4 webinaarin sarja, voi olla, että se sitten jatkuu tuossa loppukeväästä, kun tuonne tulee vähän uutta toiminnallisuutta. Mutta hyvä, päivän aiheeseen. Mikä on Workload Identity? No, periaatteessa Azure AD:ssä, niin kuin useimmissa hakemistoissa olevat identiteetit voidaan jakaa 2 osaan. Me puhutaan ihmisten tai ihmisille tarkoitetuista identiteeteistä, eli niin sanotuista human identiteistä, ja sitten puhutaan non-human identiteistä, eli identiteeteistä, jotka on tarkoitettu jollekin muulle kuin ihmiselle, joko laitteelle tai sovellukselle tai jollekin palvelulle tai niin edelleen. Perinteisesti on aina puhuttu hakemistoista palvelutunnuksista. Ja Azure AD, niin kuin nyt useimmat hakemistot, niin kattaa tietysti molemmat näistä, eli sekä nämä human identityt että non-human identityt. Human identityn puolella on tietysti meidän omat käyttäjät, jotka Azure AD:n kannalta on niin sanottuja membereitä. Eli Azure AD:ssä näitä human identityjä on 2 tyyppiä, eli on membereitä, Ja sitten on gestejä, ja nämä asiakkaat ja kumppanit, niin ne useimmissa tapauksissa on tätä guest-tyyppiä. Se ero näiden 2 human identiteetin välillä on aika pieni. Ne on käytännössä aika samankaltaisia objekteja tuolla Azure AD:ssä. Ehkä merkittävin ero näiden välillä on se, että tuommoinen member on
tunnus tai identiteetti, joka tunnistetaan, autentikoidaan nimenomaan tästä Azure AD:sta. Eli tämä tenantti, esimerkiksi sulavan kaikki työntekijät on membereitä meidän tenantissa, se on heidän kotitenanttinsa. Ja sitten taas guest-tunnukset on sellaisia, jotka todellisuudessa autentikoidaan jostain muualta. Eli se koti tai kotitenantti löytyy jostain muualta. No sen lisäksi meillä on sitten näitä non-human identiteettejä, joita on esimerkiksi laitetunnukset. Azure AD:ssä, niin kuin useimmissa hakemistoissa, on olemassa laitetunnuksia, joita on erilaisia. Laitetunnus on aika samanlainen riippumatta siitä, että mikä sen tyyppi on, mutta lähinnä se tyyppiero on siinä, että mikä on se join-tapa, miten tämä laitetunnus on liitetty sinne Azure AD:hen. Onko se rekisteröity vai joinattu? Onko se mahdollisesti hybridjoinattu ja todellisuudessa löytyy paikallisesta AD:sta niin edelleen. Ja sitten on tosiaan nämä identiteetit, joista me tänään puhutaan. Eli tämmöinen workload identity on siis tunnus, joka luodaan jollekin sovellukselle. Se voi olla joku palvelutunnus, eli puhutaan tämmöisistä service-prinsipaaleista, mikä sinällään on ehkä vähän harhaanjohtava nimitys, koska käytännössä kaikki nämä workload-tunnukset Azure AD:n kannalta on service-prinsipaaleja. Niillä on vaan vähän erilaisia tyyppejä. Eli me puhutaan sovelluksista, me puhutaan service-prinsipaaleista, ja sitten me puhutaan tämmöisestä käsitteestä kuin managed identity, joka taas on tunnus, joka luodaan jotain lähinnä Azuressa toimivaa tai pyörivää palvelua varten. Idea tämmöisellä managed identityllä on, niin kuin tuo nimi osaa ehkä vähän antaa ymmärtää, niin se on tunnus, jota ei hallinnoida sen käyttäjän tai lähtökohtaisesti ei hallinnoida sen käyttäjän toimesta, vaan sitä hallintaa järjestelmän toimesta. Voidaan esimerkiksi Azuressa olevasta App Servicestä luoda tällainen managed identity, joka luodaan service principaliksi tänne Azure AD-hakemistoon, ja sitten sen jälkeen se App Service hallinnoi sitä. Eli se App Service pitää huolta siitä, että se salasana tai mikä tapa se nyt onkaan, jolla se managed identity autentikoi itse itsensä sieltä Azure AD:sta, niin se pysyy ajan tasalla ja riittävän monimutkaisena ja niin edelleen. Eli nämä on siis kaikki tunnuksia, jotka on näitä niin sanottuja workload identiteitä. Nämä on niitä, joista me puhutaan tänään. No, miksi tämä on tärkeää? No, tämä on tärkeää ehkä oikeastaan kahdesta syystä. Ensimmäinen syy on se, että näitä workload-identiteettejä, niitä tulee jatkuvasti lisää tuommoiseen Azure AD. Jos katsotte tätä, mä otin muutaman numeron tuolta meidän Azure AD:stä, joka tietysti ei ole millään tavalla ehkä semmoinen hyvä esimerkki johtuen siitä, että siellä tehdään niin paljon kokeilua ja testausta, mutta jos katsotte, niin tällä näkyy nämä meidän käyttäjämäärät. Sitten jos me katsotaan niitä service-prinsipaaleja, eli näitä workload-identiteja, paljon niitä on, niin niitä on ton verran. Eli jos tuossa alhaalla sanotaan, että meillä on noin viisi tämmöistä service-prinsipaalia jokaista käyttäjää kohden, niin ei ole kauhean kaukana tietysti siitä ole. No sitten tuossa on vähän jaettu sitä, että miten nämä service-prinsipaalit jakautuu. Tämä application tyyppinen service principal kattaa vähän niin kuin molemmat, application ja service principal. Tämä nimitys service principal on hirveän harhaanjohtava, koska nämä workload identityt on periaatteessa objekteina kaikki service principaleja. Sen lisäksi kuitenkin puhutaan vielä erikseen service principaleista.
Esimerkiksi managed identity on toki service principle objekti, mutta siitä puhutaan enemmänkin managed identitynä. Eli kannattaa pikkasen ehkä käyttää aikaa siihen, että hiffaatte, että mikä tämä on todella tämä ero. Syy on se, että näitä on paljon ja niitä tulevaisuudessa on entistä enemmän. Eli näiden määrä kasvaa. Mikä näiden rooli on? No, managed identity nyt on varmasti ihan selkeä. Jonka sen avulla me voidaan tosiaan jonkun palvelun kautta muodostaa yhteys Azure AD:hen, autentikoida itsemme tai autentikoida se sovellus ja tai palvelu ja sitä kautta saada sitten jotain resursseja käyttöömme. Sen lisäksi nämä sovellukset ja service principalit täällä Azure AD:ssa on sitä varten, että käyttäjät voi kirjautua, aina kun te luotte Azure AD:hen jonkun uuden sovelluksen, esimerkiksi joku Microsoftin sovellus, vaikkapa Exchange Online. Exchange Onlineille on service principle teidän Azure AD:ssä, ja se on siellä sitä varten, että se käyttäjä voi, sillä on joku kohde, johon hän autentikoituu. Eli näille service principaleille, sovelluksille ja service principaleille voidaan antaa oikeuksia. Ja niille voidaan antaa hyvin monimutkaisia ja hyvin monipuolisia oikeuksia, joilla voidaan tehdä siinä ympäristössä aika paljon kaiken näköistä. Ja se riski, minkä nämä muodostaa teidän ympäristölle, varsinkin jos te ympäristön ylläpitäjänä tai pääkäyttäjänä olette täysin autuaan tietämättömiä näistä, niin se riski on melkoisen suuri. Toinen semmoinen iso syy on, että näille, niin kuin nyt, ei oikeastaan millekään tunnukselle Azure AD:ssä vielä ole mitään kauhean hyvää ja monipuolista tapaa, jolla me hallitaan sen tunnuksen elinkaarta. Jos me ajatellaan sitä, että mitä nyt tommoseen tyypilliseen elinkaareen tai elinkaariajatteluun kuuluu, niin meillä tietysti on, tämä pätee ihan täysin sekä käyttäjiin, että näihin service principal identiteetteihin. Se elinkaari tietysti alkaa siitä, että tuommoinen identiteetti luodaan. Ja sitten sen elinajan, sen käyttöajan, niin sitä tavalla tai toisella muutetaan tai päivitetään. Ja sitten jossain vaiheessa se poistetaan. Tämä on se, mihin se elinkaari päättyy. Joku käyttäjätunnus tai tämmöinen service principle poistetaan sieltä ympäristöstä. Et tämän toteutus, tämän elinkaaren toteutustapa, niin se tosiaan puuttuu tuosta hakemistosta. Tyypillisesti paikallisessa ympäristössä me käytetään jotain IAM- tai IDM-järjestelmää siihen, että me ylläpidetään tai hallinnoidaan tämmöistä lähinnä käyttäjätunnuksen, käyttäjälle tarkoitetun tunnuksen elinkaarta. Miten se sinne ympäristöön päätyy, miten sinne luodaan, miten sitä muutetaan, päivitetään, ylläpidetään, valvotaan sinä aikana, kun se on käytössä. Ja sitten miten se jossain vaiheessa sieltä poistuu. Näille sovellustunnuksille tai service principaleille ei oikein Azure AD:ssä ole kauhean hyvää keinoa, jonka avulla tätä elinkaarta hallitaan. Sellainen on varmasti tulossa. Nyt on jo aika paljon merkkejä siitä, että näille tavallisille käyttäjille tulee tämmöisiä identity workflow-tyyppisiä tapoja hallita niitä. Ja varmasti samanlaisia on tulossa jossain vaiheessa myöskin noille service principaleille. Mutta tällä hetkellä niitä ei vielä ole.
jonka takia on tosiaan hirveän tärkeää, että nyt kun näitä muodostuu sinne hakemistoon, niillä annetaan käyttöoikeuksia, niitä käytetään eri tavoin, ja ne muodostaa teidän ympäristölle riskin, niillä on käyttöoikeuksia, niitä voidaan käyttää väärin erilaisiin hyökkäystarkoituksiin, niin ihan sen takia teillä pitää olla tiedossanne se, että näin on, mitä tunnuksia teillä siellä on, ja tiedossa se, että miten niitä nyt sitten käyttämällä näitä yksinkertaisia keinoja niin hallinnoidaan. Eli tämä on tavallaan se asia, joka nyt on tässä tämän päivän tarinan taustalla. No noita workload identitejä on tosiaan montaa tyyppiä. Nämä kaikki on todellisuudessa service principle objekteja. Sovellus on myöskin application objekti Azure AD:ssä. Mutta jos te katsotte tuota listaa, niin joka tuossa näkyy, eli tätä listaa, siellä tosiaan tämä on listaus service principleista, niin kuin näette, niin se on Azure AD service principle, get Azure AD service principle -komentoilla nämä on haettu. Ja sitten tällä get Azure AD application -komennolla haetaan kaikki sovellusobjektit, jotka siinä ympäristössä on. Eli nämä on niitä tyyppejä, mitä meillä on. Oikeastaan näistä ainoastaan kolme on semmoisia, jotka nyt on jollain tavalla merkityksellisiä. Eli nämä on ne, joista me puhutaan. Application Service Principle, Application Objekti, Service Principle Objekti, Manager Identity Objekti. Ja nämä kaksi muuta, eli tämä Social IDP, joka hakemistossa on tällä hetkellä vähintään yksi Social IDP, ja se on Microsoftin kuluttajatunnus. Eli nämä Social IDPt on nimensä mukaan näitä sosiaalisen median erilaisia hakemistoja, jos te lisäätte sinne Googlen, niin noita tulee olemaan kaksi, niin edelleen. Ne määritetään service principleiksi, koska se on kaikkein sopivin objekti näille. Sitten täällä on myöskin tällaisia legacy-tyyppisiä, jotka liittyy lähinnä SharePointiin, eli SharePoint Onlineiin. Mutta nämä on objekteja tai identiteettityyppejä, joita tuohon workload identity -kokonaisuuteen kuuluu. No miten näitä nyt sitten päätyy? Näitä voi päätyä tänne oikeastaan kahdella eri tavalla. Tai sanotaan kolmella eri tavalla. Eli ensimmäinen tapa on se, että kyseessä on managed identity. Ja tämä yleensä luodaan sieltä Azuresta. Ja silloin puhutaan niin sanotusta system managed identitystä. Näitä voidaan luoda myöskin lainausmerkeissä käsin pääkäyttäjän toimesta, jolloin se on sitten user managed. Jos me halutaan tehdä tällainen esimerkiksi jotain virtuaalikonetta varten, määrittää se sinne virtuaalikoneeseen, jotta se virtuaalikone saa ja pääsee käsiksi johonkin Azuressa olevaan resurssiin, esimerkiksi Key Vaultiin tai johonkin storage accountiin, niin silloin me voidaan käyttää tämmöistä user managed managed identityä, koska siellä virtuaalikoneessa ei ole keinoa, jolla se managed identity luodaan, niin jolla sitä hallitaan. Mutta tämä on tavallaan ensimmäinen tapa, jolla näitä päätyy sinne teidän ympäristöön. Me luodaan managed identity, yleensä se luodaan tosiaan Azuresta ja luodaan jotain tiettyä resurssia varten. Näissä hirveän tärkeää on se, että teillä on jonkunnäköinen kirjanpito. Ongelma näissä on se, että yleensä sovelluskehittäjät luo näitä samalla, kun he muodostaa noita resursseja sinne Azureen erilaisia sovelluksia varten. Ja sovelluskehittäjillä tuo dokumentaatio on monta kertaa vähän semmoista, jättää hieman toivomisen varaa. Että hirveän tärkeää, että meillä on tieto siitä, että mitä managed identityä meillä on, mitä oikeuksia niille annetaan. No toinen ja kolmas tapa on sitten se, että me luodaan sovellus
pääkäyttäjän, jonkunnäköisen ylläpitäjän toimesta sinne Azure AD. Käytännössähän tämä tapahtuu jommalla kummalla kahdesta tavasta. Jos me katsotaan Azure AD:tä ja katsotaan, sieltä löytyy kaksi kohtaa, jossa näitä sovelluksia voidaan luoda, eli on niin sanottu Enterprise Applications, jonka kautta me voidaan luoda uusi sovellus, ja sitten täällä on tämmöinen kuin App Registration. Käytetään vähän eri tarkoituksiin. App Registrationia käytetään yleensä silloin, kun me ollaan tekemässä joku tämmöinen custom-sovellus, joka me halutaan määrittää Azure AD:hen, ja Enterprise Applications puolta käytetään sitten enemmän silloin, kun se sovellus tulee tuolta Microsoftin sovelluskirjastosta. Eli tätä kautta näitä sovelluksia voidaan luoda aikaisemmin, ennen kuin tämä koko sovelluskäytäntö tai käytännöt niiden sovellusten muodostamiseen yhtenäistettiin, niin aikaisemmin oli olemassa myös muita portaaleja, joita kautta näitä sovelluksia luotiin, mutta nykyään tämä tapahtuu kaikki täältä Azure-portaalista. Ja toinen vaihtoehto on sitten se, että joku käyttäjä, joku pääkäyttäjä tai ihan tavallinen käyttäjä menee johonkin sovellukseen ja sitten kirjautua siihen sovellukseen käyttämällä hänen Azure AD-tunnustaan. Jos tälle sovellukselle, jos oletetaan, että menette vaikka, mihin te nyt menisitte, Salesforceen, ja sieltä haluaisitte autentikoida itsenne teidän Azure AD-hakemiston kautta, niin se edellyttää sitä, että sille Salesforcelle on tehty sovellusobjekti, tai ei välttämättä sovellusobjekti, mutta vähintään service principal tähän teidän hakemistoon, johon ne asetukset tallennetaan. Ja nyt lähtökohtaisesti, niin kuin näette, niin tämä on siis oletusasetus. Sovelluksilla on, tai anteeksi, käyttäjillä on oikeus tehdä näitä sovellusrekisteröintejä. Tämä on yleensä semmoinen asetus, joka Azure AD:ssä otetaan pois aikaisessa vaiheessa ihan pelkästään sen takia, että me ei haluta, että käyttäjät rekisteröi niitä sovelluksia, koska me halutaan, että siinä säilyy jonkunnäköinen kontrolli. Toki, jos te määritätte tuon Users Can Register Applications tilaan no, niin silloin teillä pitää olla olemassa jonkunnäköinen prosessi siihen, että miten tämä rekisteröinti tapahtuu. Eli tämä on tavallaan se kolmas tapa, jolla näitä muodostuu, ja se tapa, jolla te kontrolloitte sitä, on nimenomaan tuo täppä, joka tuossa näkyy. Eli nämä on ne tavat, joilla näitä sovellusobjekteja, service principal -objekteja, managed identity -objekteja tänne Azure AD:n päätyy. Siihen on olemassa vähän erilaisia tapoja. Ehkä tärkeintä on se, että tiedätte, miten tätä kontrolloidaan. Sitä kontrolloidaan käytännössä kahdella eri tavalla, joista toinen on tämän tyyppiset asetukset. Ja toinen tapa on sitten käyttöoikeudet. Eli käyttäjällä pitää toki olla jonkunnäköinen ylläpito-oikeus, jos tämä oikeus on otettu pois. Eli tämä on laitettu tilaa no, niin silloin tavallinen käyttäjä ei pysty niitä sovelluksia sinne Azure AD:hen luomaan, vaan siihen vaaditaan sitten joku erillinen oikeus. Se onkin ensimmäinen asia, joka tässä kannattaa muistaa, että millä tavalla nämä muodostuu ja minkälaisia tapoja kontrolloida sitä on. Nyt tosiaan toinen asia, joka tässä kannattaa ottaa huomioon, on, että teillä pitäisi olla jonkunnäköinen policy, jonkunnäköinen käytäntö, määritys siitä, että miten näitä sovelluksia tänne Azure AD:hen muodostuu. Tämä on ehdottomasti hyvä ominaisuus. Tämä on ominaisuus, joka on aika iso asia sillä tiellä, että jossain vaiheessa päästään siihen kultaiseen single sign-on tavoitteeseen, jota nyt tässä ollaan tavoiteltu koko mun IT-urani ajan. Tämä on hyvä asia. Mutta tämän pitää tapahtua kontrolloidusti. Meillä pitää olla määritys ja käytännöt siihen, että miten tämä tapahtuu. Jos te tosiaan otatte tämän käyttäjän oletusarvon pois päältä, niin sitten teillä pitää olla joku tapa, jolla niitä sovelluksia sinne muodostetaan.
No hyvä. Vielä ei näköjään ole kauheasti noita kysymyksiä tuonne tullut, joten jatketaan eteenpäin. Eli ihan muutama sananen nyt tästä näiden kahden applicationin ja service principalin välisestä suhteesta. Eli jokainen sovellus, johon käyttäjä haluaa autentikoida tai jonka kautta halutaan käyttää jotain resursseja. Olisi sitten jonkun Microsoftin sovellus tai jonkun kolmannen osapuolen sovellus tai teidän itse tekemänne tai tilaamanne kustomoitu sovellus. Jos siihen sovellukseen halutaan kirjautua käyttämällä Azure AD-käyttöoikeuksia tai jos sillä sovelluksella itsellään halutaan kirjautua ja sitä kautta saada jotain oikeuksia Azure AD:sta tai jostain muusta resurssista. Se edellyttää sitä, että täällä ympäristössä pitää vähintään olla tällainen service principal objekti. Näitä service principal objekteja on jokaiselle sovellukselle, johon käyttäjät kirjautuu tai jonka kautta tähän ympäristöön kirjaudutaan. Sen sijaan näitä application-objekteja on vain osalla. Eli idea tässä on se, että tämä application-objekti, niitä on yksi koko tässä Azure AD-ympäristössä. Ja se application-objekti on siinä tenantissa tai Azure AD-hakemistossa, joka omistaa tämän sovelluksen. Jos se on Microsoftilla on oma tällainen service-hakemisto tai services-hakemisto, palveluhakemisto, jossa nämä heidän sovellustensa application-objektit on. Tai se voi olla joku kolmannen osapuolen sovellus, jolloin se sovellusobjekti on siellä kolmannen osapuolen hakemistossa. Teidän hakemistossa, teidän Azure AD-tenantissanne on noita sovellusobjekteja ainoastaan niille sovelluksille, jotka on täysin teidän hallinnassa, eli jotka on niin sanottuja single tenant sovelluksia tai multi-tenant sovelluksia, joita te tarjoatte jollekin ulkopuoliselle. Eli tuommoinen application-objekti on vain yhdessä Azure AD-hakemistossa. Sen sijaan service principal-objekti tosiaan löytyy kaikista niistä hakemistoista tai tenanteista, joissa sitä kyseistä sovellusta käytetään. Eli nyt jos me katsotaan esimerkiksi vaikka SharePoint Onlinein application-objekti, niin se sijaitsee täällä. Se on tässä esimerkissä tuo. Ja sitten kun se lisätään esimerkiksi teidän hakemistoonne, niin sitten sinne teidän hakemistoonne muodostetaan service principal tätä sovellusta varten. Se syy, mikä takia meillä on kaksi objektia, on, että näihin tallennetaan pikkasen erilaista tietoa. Eli tuohon application-objektiin tallennetaan se sovelluksen perustiedot, jotka sitten periytetään myös noille service principaleille. Tämä on se tapa, jolla se sovelluksen omistaja tämmöisessä multitenant tilanteessa pystyy kontrolloimaan niitä sovellusominaisuuksia yhden ainoan objektin kautta ilman, että heidän täytyisi tehdä muutoksia kaikkiin niihin hakemistoihin, joissa tätä sovellusta käytetään. Ja sen sijaan nämä service principal objektit, jotka löytyy esimerkiksi nyt täältä teidän tenantistanne, ne on semmoisia, joihin tallennetaan nimenomaan siihen sovellukseen tässä nimenomaisessa tenantissa liittyviä asetuksia. Käyttöoikeuksia esimerkiksi, jotain muita tämmöisiä tenanttikohtaisia asetuksia, niin kuin käyttäjäasetuksia, kuka tätä sovellusta saa käyttää, tuleeko se näkyviin kaikille automaattisesti, niin edelleen. Ne on kaikki asioita, jotka tallennetaan tuohon service principal-objektiin, kun sen sijaan sitten ne yhteiset asetukset tallennetaan tänne application-objektiin. Tämä ehkä selittää sitä, että minkä takia täällä on tosiaan, jos me katsotaan, meidän tenantissa on 117 sovellusobjektia, mutta 1191 service principal objektia.
sovellusten service principle objektia. Eli niitä on merkittävästi enemmän, se johtuu siitä, että tämä meidän tenantissa on hirveä määrä just nimenomaan tällaisia multitenant tyyppisiä sovelluksia, joissa kaikissa se sovellusobjekti on sitten jossain muualla. Azure AD-komennoilla te pystytte käsittelemään molempia noista siltä osin, kun ne tiedot on muutettavissa. Et tietysti se application-objekti, jossa sijaitsee Microsoftin hakemistossa, niin teillä ei ole siihen mitään kontrollia. Sen sijaan teillä on toki kontrolli siihen, että miten sitä sovellusta hyödynnetään teidän tenantissanne, eli teillä on kontrolli siihen teidän omassa tenantissa olevaan service principal-objektiin. No, sen lisäksi, että meillä on erilaisia objekteja, niin meillä on sit myöskin oikeuksia, joita määritetään näiden sovellusten käyttöön. Jos me katsotaan täältä joku sovellus, otetaan nyt vaikka Azure SAE. Katsotaan, että mitä oikeuksia sille on myönnetty. Sillä on admin consentin kautta on annettu tällainen oikeus, joka Azure AD:hen antaa oikeuden lukea käyttäjän profiilia. Vähän huono esimerkki, katsotaan täältä joku toinen, otetaan vaikka toi. Tällä sovelluksella on todennäköisesti hieman enemmän näitä oikeuksia, eli täällä on jo Microsoft Graph-oikeudet, jonka avulla tämä pystyy lukemaan ja kirjoittamaan, muuttamaan kaikkea tai kaikkea Graph-apin käytettävissä olevaa tietoa. Eli niin kuin näette näistä käyttöoikeuksista, niin nämä saattaa olla ehkä vähän laajemmat kuin mitä ensi katsomalla voisi kuvitella. Tämä johtuu siitä, että tämä sovellus on tuon Azure AD-konnektorin, eli Power Appsin konnektorin sovellus, jonka kautta Power Apps lukee ja päivittää tietoja siellä Azure AD:ssä. Mutta näille sovelluksille tosiaan myönnetään erilaisia oikeuksia. Näitä oikeuksia on hyvin paljon erilaisia. Me voidaan tätä kautta määrittää oikeuksia aika moneen erilaiseen asiaan. Ja sen lisäksi näissä oikeuksissa on semmoinen ominaisuus, että ne täytyy hyväksyä. Nämä oikeudet, mitä joku sovellus tarvitsee tai lainausmerkeissä haluaa käyttöönsä, niin ne määritetään siinä sovelluksessa itsessään. Eli nyt jos te menette ja käytätte sitä käyttäjätunnustanne, haluatte kirjautua johonkin internetissä olevaan sovellukseen ja menette siihen sovellukseen ja sanotte, että mä haluan kirjautua Azure AD-tunnuksella, niin ensimmäinen asia, mitä tapahtuu, on, että teidät edelleen ohjataan Azure AD:hen. Azure AD huomaa, että johon tällä sovellukselle ei ole sovellusobjektia täällä, semmoinen pitää luoda. Katsotaan, että onko teillä oikeus luoda se, eli onko se täppä päällä, jos olette tavallinen käyttäjä, joka tuossa aikaisemmin mainittiin. Ja sitten sen jälkeen, kun se sovellusobjekti on luotu, niin tämä sovellus myöskin pyytää itse itselleen erilaisia oikeuksia, jotka on siis sovelluskehittäjän, sen kaverin, joka on, tai henkilön, joka on koodaajan, joka on alun perin kirjoittanut sen sovelluksen määrittämät. Ja nyt tässä vaiheessa tietysti ehkä monella tietoturva-ihmisellä nousee hieman niskakarvat pystyyn, että hetkinen, joku ulkopuolinen määrittää sitä, että mitä oikeuksia tälle sovellukselle myönnetään. Kari, ihan semmoinen kysymys, näkyykö tämä mun näyttöni? Mä oon jakanut näyttöäni koko ajan. Emma, näkyykö tämä mun näyttöni? Eli näkyykö minun näyttöni sinne teidän suuntaanne? Näkyy. Hyvä, loistavaa. Sitten ei mitään. Pelästyin hieman, kun tuon
Tuossa tuli kysymys, onko tarkoitus jakaa näyttöä. Loistavaa. Eli tosiaan nyt toinen vaihe tässä sovelluksen määrittämisessä on se, että sille sovellukselle pyydetään sitten oikeudet, jotka se sovelluskehittäjä on määrittänyt. Ja tämähän olisi huono asia, jos siinä ei olisi minkälaista hyväksyntää. Sen takia siinä on hyväksyntä. Eli puhutaan tämmöisestä niin sanotusta konsentista. Eli joko käyttäjä itse tai sitten pääkäyttäjä määrittää tai hyväksyy ne oikeudet, joita se sovellus on pyytämässä. Ja tämä on sellainen asia, joka myöskin kannattaa ottaa huomioon siinä polisyssä, jonka te määritätte tähän. Sovelluskehittäjä tyypillisesti pyytää aika laajoja oikeuksia ihan varmuuden vuoksi. Ja sen takia kannattaa miettiä se, että minkä tyyppisiä oikeuksia te nyt haluatte ylipäätään antaa. Käyttäjä voi hyväksyä itse tietyt oikeudet. Ja te määritätte aika tarkkaan, tai voitte määrittää aika tarkkaan sitä, että mitä oikeuksia se käyttäjä pystyy hyväksymään. Eli täällä Azure-ADEssa on nykyään tällainen User Consent Settings-ikkunassa määritetään se, että mitä kaikkea se käyttäjä, minkälaisia oikeuksia se käyttäjä pystyy hyväksymään. Käyttäjä ei pysty hyväksymään toki kaikkia oikeuksia. Useimpia näistä oikeuksista vaaditaan pääkäyttäjän hyväksyntä. Ja sen takia täällä on olemassa myöskin prosessi, eli jos määritetään tämä niin, että se käyttäjä ei voi hyväksyä yhtään mitään, niin silloin meillä tietysti täytyy olla jonkunnäköinen prosessi siihen, että miten nämä oikeudet hyväksytään. Ja nyt siinä vaiheessa, kun te kirjaudutte sinne sovellukseen, uuteen sovellukseen, jossa on nappulaisessa sanotaan, että autentikoi minut Azure AD:sta. Te napsautatte sitä, teidät edelleen ohjataan Azure AD:hen, siellä ei ole sovellusobjektia, katsotaan saatte sitten luoda sen, sovellusobjekti on luotu, sen jälkeen pyydetään, sovellus pyytää niitä käyttöoikeuksia, teillä ei ole oikeutta niitä myöntää, niin teillä on siinä akkunassa, joka käyttäjälle tai sillä käyttäjällä on siinä akkunassa, joka hänelle tulee näkyviin, on painike, jossa sanotaan, että pyydetään tai pyydä näitä oikeuksia tai pyydä oikeuksille pääkäyttäjän hyväksyntä, jonka jälkeen se menee sitten prosessiin. Täällä määritetään se, että kuka näitä oikeuksia sitten ihan oikeasti saa hyväksyä. Eli nämä on niin kuin kaksi asiaa, joita te voitte kontrolloida. Näissä workload identiteissä ja voitte kontrolloida sitä, että kuka niitä nyt ylipäätään tuonne saa luoda vai tarvitaanko siihen erityiset käyttöoikeudet ja sitten sen lisäksi te voitte määrittää myöskin sen, että miten näissä sovellusobjekteissa, niin miten nämä oikeudet hyväksytään. Täällä on jotain muita asioita, mitä te voitte myöskin määrittää. Te voitte määrittää esimerkiksi sen, että vaatiiko tämä niin sanotun user assignmentin. Eli oletuksena tässä kohtaa on yleensä valittuna no, jolloin kuka tahansa käyttäjä, joka voi autentikoida itsensä tähän hakemistoon, mukaan luettuna keskäytteet, voi autentikoitua tähän sovellukseen. Eli teillä ei ole sitten enää kontrollia, kuka siihen pystyy autentikoimaan. Tämä on semmoinen, mitä te voitte sitten kontrolloida. Täällä on tämmöinen Users and Groups-kohta. Jos tähän valitaan kohta Yes, eli me halutaan, että käyttäjät erityisesti saa käyttöoikeuden johonkin tiettyyn sovellukseen, niin sitten se käyttäjä täytyy antaa tämä oikeus täällä Users and Groupsin alla. Tätä kautta me voidaan myöskin tuoda siihen sovellukseen sitten erilaisia rooleja. Eli me voidaan määrittää tuonne useampia ryhmiä. Voidaan määrittää sinne ryhmä admin. Kun admin-ryhmässä oleva käyttäjä kirjautuu siihen sovellukseen, niin Azure AD välittää sille sovellukselle tiedon, että tämä on admin-käyttäjä. Sitten sovellus tekee päätöksen siitä, että no mitä tämä admin-käyttäjä tarkoittaa, minkälaisia asioita sille näytetään. Tai me voidaan välittää sovellukselle tietoa, että tämä on nyt ihan tavallinen käyttäjä. Ja sen lisäksi me voidaan myöskin tehdä owner-määrityksiä luonnollisesti, joka antaa sitten käyttäjille mahdollisuuden myöskin
hallinnoida näitä sovelluksia. On olemassa tämmöinen application self-service ruutu tai ikkuna tai palvelu tuolla Azure AD:n tai tuon Microsoft 365:n kirjautumisikkunan takana, jonka kautta käyttäjät voi sitten itse hallinnoida niitä sovelluksia, joihin heillä on oikeudet ja jonka kautta käyttäjät pystyy sitten myöskin pyytämään tarvittaessa itselleen oikeuksia. No hyvä. Nyt ollaan puhuttu siitä, että miten nämä päätyy tuonne ja millä tavalla te voitte sitä kontrolloida. Miten voidaan kontrolloida sitten sitä, että miten nyt, meillä on kaksi erilaista tilannetta. Meillä on tilanne, jossa käyttäjä kirjautuu siihen sovellukseen, jolloin siihen sign-in prosessiin, jos se käyttäjä kirjautuu siihen sovellukseen, niin siihen luonnollisestikin kohdistetaan esimerkiksi conditional access policy, siinä voidaan määrittää MFA:ta käyttöön, niin edelleen. Ja nyt sen lisäksi on tietysti mahdollisuus myöskin, että tämä sovellus itse kirjautuu. Teillä saattaa olla joku sellainen sovellus, jonka kautta esimerkiksi käsitellään jotain tietoja tai haetaan jotain tietoja GraphAppin avulla, ja jolloin se sovellus itse saattaa kirjautua siihen GraphAppiin tai kirjautua siihen palveluun, jota me halutaan hyödyntää. Ja sen takia meillä on nyt pari mahdollisuutta, ihan uutta mahdollisuutta kontrolloida tätä. Eli nyt jos me katsotaan täältä Azure AD:n kirjautumisten alta, katsotaan sign-in logeja, niin näette, että täällä on kaksi erillistä logia käyttäjille, on interaktiivinen, non-interaktiivinen logi, sitten sen lisäksi täällä on myöskin service principle logi, eli tässä näkyy kaikki service principle sign-init. Ja tässä näkyy, meillä on joitain tämmöisiä sovelluksia, jotka on kirjautunut Azure AD:hen saadakseen käyttöönsä jonkun tietyn resurssin. Näissä tapauksissa se resurssi on aina ollut tuo Microsoftin Graph tai Graph API. Sen lisäksi täällä on myöskin Managed Identity Sign-ins. Eli nyt me ei puhuta enää siitä, että käyttäjä kirjautuu sovellukseen, vaan puhutaan siitä, että sovellus kirjautuu Azure AD:hen saadakseen käyttöönsä jonkun tietyn resurssin. Ja nyt tätä me voidaan kontrolloida sitten hyvin käyttäjäkirjautumista mukailevilla tavoilla. Eli voidaan käyttää tähän service principlein, tämän managed identityn kirjautumiseen conditional access policyja, jotka toki luonteeltaan on hyvin erilaisia, koska se kirjautumistapahtumahan on hyvin erilainen. Sovellus ei pysty tekemään MFA:ta esimerkiksi, jolloin meillä pitää olla muita tapoja, joilla me kontrolloidaan sitä kirjautumista. Me voidaan tuoda tähän myöskin identity protectionin ominaisuuksia, eli ottaa huomioon tämmöinen riskipohjainen tieto siitä kirjautumisesta, mikä se voi tutkia siitä kirjautumisesta sitten erilaisia asioita. Vähän samalla tavalla, kun voidaan käyttää identity protectionia siihen, että me suojataan käyttäjäkirjautumisia tämmöisellä riskipohjaisella, joko käyttäjäriskiin tai sign-in riskiin perustuvalla tiedolla. Ja nämä tosiaan on semmoisia, jotka tulee käyttöön silloin, kun se workload identity, kun se sovellus on kirjautumassa johonkin saadakseen jonkun tietyn resurssin käyttöönsä. Jos käyttäjä kirjautuu, niin silloin luonnollisesti noudatetaan niitä conditional access policyja, jotka on kohdistettu tälle sovellukselle ja tälle käyttäjälle. Mutta nämä conditional access policyt voidaan nykyään tosiaan tehdä sitten myöskin näille workload identiteille niidenkin kirjautumista kontrolloimaan. Ja tietysti tämä valvonta on sitten taas hirveän tärkeää, että voidaan valvoa erikseen sekä service principle logineja että managed identity logeja. Tuossa nyt on joitain tuommoisia kuvia noista conditional access policyista, silloin kun me määritetään tämmöistä workload identityn conditional access policyä. Ne toimit tai toiminnot, jotka voidaan määrittää täällä Grant-välilehdellä, on vähän erilaisia. Voidaan määrittää vain joko block tai grant.
Siellä ei ole mitään mahdollisuutta määrittää sitä, että tehdään MFA tai niin edelleen, vaan se on joko tai. That's it. Samoin nämä conditions-kohdan asiat on huomattavasti vähemmän asioita, mitä me voidaan määrittää. Mutta täällä on toki yksi tärkeä asia mukana. Et nyt kun me ei voida määrittää käyttäjälle sitä MFAta, tämmöiselle service principle loginille tai workload identity loginille me ei voida määrittää MFAta, niin silloin me pitää olla joku muu tapa, jolla mistä kontrolloidaan. Se yleensä on sijainti. Eli me määritetään, että tämä service principle tai workload identity login tapahtuu aina jostain tietystä paikasta. Jonkun tietyn IP-osoitteen tai IP-alueen takaa. Aika harvoin se sovellus lähtee sitten siirtymään paikasta toiseen. Eli me voidaan käyttää tämmöistä kirjautumisen kontrollia, joka on käyttäjille ehkä vähän vaikeampaa nykyään, kun käyttäjät kuitenkin liikkuu aika paljon. Mutta nämä conditional access policy-asiat on aika samanlaisia kuin mitä ne on normaali conditional access policyissäkin, mutta täytyy muistaa se, että tämmöinen conditional access policy kohdistetaan joko noille perinteisille tunnuksille, eli siis käyttäjätunnuksille tai käyttäjäryhmille, tai sitten näille workload-identiteille. Ja sitten meillä on tosiaan on tämä toinen vaihtoehto, että voidaan käyttää tuota identity protectionia siihen, että me tehdään jonkunnäköinen tunnistus siitä riskistä sen kirjautumisen yhteydessä. Tuossa nyt on jotain esimerkkejä siitä, että minkälaisia asioita tuolta tunnistetaan. Tosiaan tuossa sitä kuukausi puolitoista aikaa Microsoft tuli ulos tämän Workload Identities Premium-lisenssin kanssa. Tämä on siis lisenssi, joka teidän pitää erikseen hankkia sinne teidän tenanttiin. Hankitaan ihan täsmälleen samalla tavalla kuin mitä nämä muutkin käyttäjille tarkoitetut lisenssit. Ja tämä tarjoaa nyt sit mahdollisuuden siihen, että voidaan käyttää näitä monipuolisia ominaisuuksia. Conditional Access Policies, Identity Protection tai Access Review, jotka nekin on käytettävissä noille workload identiteille. Jos te haluatte testata tätä toiminnallisuutta, niin siihen on olemassa tällainen 90 päivän triali. Sitten menette sinne, mistä nyt normaalisti tuolla tenantissa noita lisenssejä hankitaan, niin sitä kautta on aktivoitavissa tuommoinen 90 päivän trial-lisenssi näille Workload Identity Premium-lisensseille. Ja sitä kautta te pääsette sitten testailemaan näitä ominaisuuksia. Ja näitä lisenssejä ei suinkaan tarvita kaikille näille Workload Identityille, ainoastaan niille, joille te haluatte käyttää näitä monipuolisempia ominaisuuksia. Eli se on oikeastaan nyt sitä tarinaa tuosta workload identitystä. Tuossa alussa sanoin, että yksi syy siihen, että minkä takia tämä on tärkeä asia. Yksi syy siihen on se, että meillä ei ole oikein olemassa hyvää keinoa, millä me hallitaan sitä elinkaarta. Sen takia yksi keino siihen on se, että me tehdään tämmöinen workload identity review aina aika ajoin. Me tutkitaan sitä, että mitä kaikkia tunnuksia tänne on määritetty, mitkä niistä on edelleen käytössä. Eli voidaan checkata sitä sign-in activityä ja poistaa sieltä kaikki sellaiset, jotka on kirjautunut tai ei ole kirjautunut viimeisen 180 päivän aikana esimerkiksi. Tässä kannattaa olla sitä aika tarkkana, koska niitä kirjautumisia saattaa toki tulla myös sen objektin läpi. Ja käyttäjät saattaa kirjautua siihen samaan objektiin, jolloin ne ei näy muuta kuin siellä käyttäjälogien puolella. Me voidaan tarkastella sitä, että mitä käyttöoikeuksia näille objekteille tai identiteille on myönnetty, mihin niitä käytetään, kuka niitä käyttää. Onko meillä jotain sellaisia asioita, joilla meidän pitää lisätä sitä kontrollia, joka näihin tunnuksiin tai identiteetteihin kohdistuu? Onko siellä secrettejä? Eli meillä voi olla erilaisia sertifikaatteja,
reseptejä tai avaimia, joiden avulla näihin sovelluksiin tai joiden avulla nämä sovellukset kirjautuu. Meidän pitää seurata sitä, että mitkä niistä on vanhenemassa niin edelleen. Eli tämmöinen review on mahdollista tehdä, tämä on ihan mahdollista tehdä ihan puhtaasti käyttämällä PowerShell-komentoja. Ja tämä on semmoinen, mistä pitäisi nyt sitten tulla jonkunnäköinen työkalu siihen, että saadaan aikaan tämmöinen lifecycle-malli. Meillä on työkalu siihen, että miten tämmöinen lifecycle-malli muodostetaan. Ja meillä on itse asiassa on palvelu tätä varten. Me ollaan tehty tätä aika monelle meidän asiakkaista jo useamman vuoden ajan. Olkoonkin, että näistä workload-identiteistä nyt vasta ehkä tällä nimellä ja enemmän puhutaan, niin ne on tosiaan ollut Azure AD:ssä käytössä jo iät ja ajat. Ja me ollaan tehty näitä tämmöisiä tämän tyyppisiä riiviyitä, katsomointeja asiakasympäristöihin käytännössä vuosien ajan. Eli se noista workload-identiteistä. Toivottavasti tämä antoi teille nyt jonkunnäköisen käsityksen siitä, että mistä tässä puhutaan, minkä takia me tästä puhutaan, mikä se on se riski, jota me halutaan tavalla tai toisella kontrolloida. Ja samalla tavalla, kun me halutaan kontrolloida sitä riskiä, jonka käyttäjäkirjautumiset tuohon meidän hakemistoon aiheuttaa. Jos tosiaan tulee jotain kysyttävää mieleen tai haluatte ehkä jonkunnäköistä käsitystä siitä, että mitä nämä palvelut todellisuudessa on. Meillä on, me tehdään aika paljon erilaisia katselmointeja asiakkaiden Azure AD-ympäristöihin, mukaan luettuna niin, että se kattaa tai voi kattaa myös sen paikallisen AD:n. Yleensähän nämä kaksi on aika kiinteästi yhteydessä toisiinsa. Me tehdään myöskin sellaisia katselmointeja, joissa me katsotaan molempia ja katsotaan myöskin sit niitä toiminnallisuuksia, jotka kytkee nämä kaksi hakemistoa toisiinsa. AD-konnektia, eli sitä synkkayhteyttä, ja toisaalta sitten autentikointiyhteyttä, mikä se autentikointi nyt sitten onkaan, joka on käytössä. Eli tämä on yksi palvelu. Meillä on olemassa tosiaan review tai katselmointi näille workload-identiteille, eli sovellustunnuksille. Me tehdään vastaavanlaisia myöskin guest-tunnuksille. Eli me katsotaan sitä, että minkälaisia kestejä teidän siellä ympäristössä on. Onko mahdollisesti olemassa tarvetta sille, että näille guest-tunnuksille muodostetaan jonkunnäköinen elinkaari. Samalla tavalla myöskin sillä puolella on aika vähän niitä työkaluja. Jos tämmöiset kiinnostaa, niin tulkatkaapa mulle mailia, niin katsotaan semmoinen sopiva ajankohta, niin käydään näitä vähän tarkemmin läpi. Hyvä. Siinä oli varsinainen sisältö nyt tämän päivän webinaariin. Me ollaan aika hyvin aikataulussa. Ihan pari juttua vielä tuohon loppuun. Eli muistakaa tosiaan nämä kaksi muuta tämän Entra-webinaarisarjan webinaaria, joista ensimmäinen 14.3. on tarkoitus pitää niin, että me käydään läpi tätä permissions management -komponenttia. Ja sitten tosiaan viikko siitä, viimeinen näistä tilaisuuksista, koskee tuota verifiable ID-toiminnallisuutta tuolla Entra-hakemistossa. Ja tuolta meidän tapahtumasivuilta löytyy toki paljon muitakin webinaareja. Emma tuossa just sanoi, että meillä tällä viikolla joka päivä on joku webinaari tarjolla. Et siellä varmasti siitä tarjoamasta löytyy kyllä oikeita webinaareja myöskin teidän käyttöön. Meillä on toki myös muita palveluja, organisaatiokohtaisia työpajoja, näitä reviewitä, joista tuossa äsken puhuit. Me katsotaan tällä hetkellä periaatteessa koko Microsoftin pilviteknologiaportfolio
Eli jos nyt joku näistä asioista oli semmoinen, että et kävi kiinnostamaan, niin tuota, olkaapa yhteyksissä joko meidän myyntiin tai sitten suoraan meikäläiseen. Jos meikäläistä yritätte tavoitella, niin sähköposti on tosiaan se kaikkein varmin keino. Mua on puhelimella aika vaikea saada kiinni. Hyvä, siinä oli tämän päivän sisältö. Kiitoksia omasta puolestani. Jos tosiaan nyt jotain kysymyksiä vielä jäi mieleen, niin tuikatkaa mulle mailia. Emma, sä voit varmaan napata sen tallen.